Tervehdys arvoisat katsojat. Ja nyt käydään tämmönen jännittävä juttu lävitse, eli mitä tämä rautarunnari tubettaja tienasi vuonna 2023. Eli mähän nyt tein tässä veroilmoituksen tänään, niin kuin vuosittain teen tämän veroilmoituksen, eli ilmoitan nämä tulot, mitkä täältä YouTubesta tulee, niin verottajalle ilmoitan tunnollisesti. Suosittelen muillekin tubettajille sama. Tämä ei ole kovin vaikea juttu loppupeleissä. Eli joo, siis mullahan on tällä hetkellä melkein 10 000 tilaajaa ja katsotaan, mitä viime vuonna katsottiin näitä videoita. Eli katselukertoja oli 2,9 miljoonaa viime vuonna ja näyttökertoja oli 7,3 miljoonaa fiidissä. Tykkäyksiä oli 46 900 ja tilaajia 5,7 tuhatta viime vuonna. Eli siinä oli noi yleiset tiedot ja mitäs tuossa on? Joo, pieni hetki tosta. Joo. No joo, mennään sitten tuohon tuloihin, koska sehän nyt tässä kiinnostaa varmaan kaikista eniten, mitä tuloja. Pitää huomioida, että nyt tämä tulot on bruttotuloja, että näistähän tehdään sitten vähennykset, mitkä tulot ja menot ilmoitetaan verottajalle ja siitä tulee sitten se lopullinen niitti niin sanotusti. Mutta lähdetään nyt ensin vaikka näihin shorts-videoihin, koska muistatte, että mä aloin viime vuonna tekee noita ratikkavideoita, ehkä pikkasen enemmänkin kuin joku muu saattaisi tehdä, mutta kuitenkin niin näitä ratikkavideoja yllättäen niistäkin tulee tuloja, vaikka alun pitäen ajattelin, ettei niistä mitään tulisi, koska niitä jokunen tuhat aina videoa katsotaan, mutta näköjään täällä niin on tullut tuloja. Ja eniten tuloja on tullut tuossa viime vuonna Leopardi vastaan Tiikeri Shorts-videolla ja sitten on pari tiikerivideot, milloin on tullut, ja sitten hyysikkä, ukko ja mahalaisuus, silläkin on tullut euro 19 senttiä. Ja sitten toi pullonpalautus automaasti euro 16 senttiä. Mutta tosiaan 2,9 miljoonaa näyttökertaa on shorts-videoilla, ja 1000 katselukerran tulot 0,04. Eli kokonaistuloja shorts-videolla kertyi viime vuonna 2023 €100,09. Eli tuossa oli niinku bruttotulot tuolta shorts-videoista. Mutta shorts-videothan on miellyttävää tehdä, ne on kivoja, mutta taloudellisestihan ne ei ole kannattavia. Mutta ei tämä YouTube-kanava nyt sen, kuten näette näistä luvuista. Ja otetaan seuraavaksi sitten videot. Eli videoita oli katsottu 172 000 kertaa ja 1000 katselukerran tulot 1,41 euroa. Eli suosituin video on Mercedes-Benz avaimen patterin vaihto. Sitten on samanlainen video toinen. Kolmantena kirjolohi Airfryerissa. Neljäntenä broilerin rintafileet. Ja viidentenä yllättäen 145 kertaa kolme vaihteeksi epäonnistunut nosto. Eli epäonnistunut nosto on sitten ollutkin positiivinen juttu tässä YouTube-tuloissa. Mutta joo, kokonaistulot videoista on 242,59 €. Mutta hei, täytyyhän muistaa, että myöskin sitten on live-videot. Mutta tässä oli nyt shorts-videot, jotka oli siis ton satasen luokkaa ja tavalliset videot 242 €. Ja sitten mennään tähän live-videoihin. Eli niitä on katsottu 168 500 kertaa, 1000 katselukerran tulot 7,13 €. Ja suosituin noissa live-videoissa on ollut toi aamun kahvit torstaina.
Ja toiseksi suosituin on ollut aamun kahvit. Eli aamuvideot ovat olleet hyvin edustettuna tässä. Sitten on kylmän kesäkuun multilive ja yllätysvideo neljäntenä Pelikaanit vei pelit. Eli sekin oli tuottanut 25 euroa ja viidentenä on sitten pikkuiset joulut. Eli nyt kun me tästä mietimme ne kokonaistulot tuossa live-videoissa oli 1201 euroa 67 senttiä. Eli nyt me voimme tästä räknätä sitten intoa puhkuen koko vuoden tulot. Ja tosiaan mä tein tänään ton veroilmoituksen ja ilmoitin nämä tulot ja menot sinne ja niin edespäin. Eli näin ollen tämä asia on nyt hoidettu. Mutta kokonaistulot vuonna 1.1.–31.12.2023 niin YouTubessa oli 1952 euroa 56 senttiä. Mistä sitten lasketaan pois vähennykset, muun muassa toi GoPro-kamera ja niin edespäin. Onhan noita aika monta vähennystä, mutta se huono puoli tässä on, että ihan kaikkia vähennyksiä, mitä olisi ollut, niin mä en nyt tähän saanut, koska ne osa kuiteista on nyt vaan yksinkertaisesti kadonnut ja niin edespäin. Niin ihan kaikkea en saanut, mutta sen mitä löysin, niin laitoin vähennyksiin. Täytyy tänä vuonna olla tarkempi näissä, mutta, että mitä vähennyksiä saa. Mutta tosiaan, koska mä katson, niin tänä vuonna tulot on suurin piirtein samaa luokkaa, niin menot täytyy sitten laittaa tunnollisesti. Mutta joo, siis 1952 euroa 56 senttiä kokonaistulot, siitä vähennykset pois sekä työhuonevähennys vielä osittainen. Niin tästä muodostuu sitten tulot YouTubessa. Nyt tarkkana tulot YouTubessa vuonna 2023 604 euroa 73 senttiä. Eli se tekee kuukausitasolla 50 euroa 39 senttiä. Tällä Rautarunnari-kanavalla on tulot kuukaudessa noin 50 euroa 39 senttiä. Ja siitä sitten verottaja tekee vielä omat ratkaisunsa. Mutta joo, ei näillä Mersun osamaksuja makseta eikä muutakaan. Mutta kyllä periaatteessa toi 50 kuussa on hyvä raha, mutta työmäärää laskettuna niin se ei ole kyllä yhtään mitään. Eli mutta tämä on tämän tyylinen kanava ja tässä on nämä kanavan tulot, vähennykset, menot ja tässä sitten näkee, että mitä täällä tienaa. Eli noin 50 euroa kuukaudessa Rautarunnari runnoo rahaa.